Hi there. I'm Hanne Nuutinen, a Channel Business Podcast host. And as you can see, I am out here in the woods. And why I'm here is something that I want to share with you now. The Channel Business Podcast that I'm hosting is all about sharing ideas, business tips and insights for leaders, future business owners, and every person who wants to develop your own ideas and thoughts and practicalities, the methods to take businesses and your leadership skills forward. But what is special about being here up in the woods is that Channel Business Podcast is taking part to Superwood Festival, which is all about Northern Oddity. It's all about combining different arts, music, industries, businesses, people from different backgrounds and different interests together to make new critical thoughts, ideas and innovations forward, and just to have fun and relax. So I was truly excited when Paula Suhonen, a person behind the brand called Ivana Helsinki and the organizer of Superwood Festival, asked me to join with my podcast, Channel Business Podcast, to be part of the Superwood Festival in year 2022. So what we did there at the Superwood Festival in the woods and with the Northern Oddity and the Scandinavian Design Studio was that we are diving in to business topics with Finnish entrepreneurs from different industries. Se, että siinä vaiheessa, kun me pystytään hiljentymään ja tutustumaan, saadaan niin kuin tavallaan puhdas kanava auki. Niin eli kuunnellaan itseämme toisin sanoen suomeksi sanottuna. Joo, se on se kuuluisa intuitio, mitä niin kuin kannattaa kuunnella, niin se on niin kuin sinä itse, joka sua ohjaa. You will get to hear some business tips, insights, lessons learned, and I hope that some new ideas how to take your business forward or how to take your leadership forward. So let's dive into the woods and see what the episode will give to you. No niin! Tänään istummekin Channel Business Podcast with Hanne Medio Minnan kanssa täällä. Moikka. Tervetuloa! Kiitos! Mä oon jotenkin innoissaan tästä hetkestä, koska ensinnäkin tää on nyt ensimmäinen episodi, jonka mä teen suomeksi tätä podcastia, ja nyt ollaan täällä Superwood-festivaalilla luonnon ympärillä. Ja täällä käydään nyt kaiken maailman keskusteluita ja elämyksiä ja kohtaamisia. Ja sit mä saan sut vieraaksi ja me lähdetään puhumaan asioista sun kanssa, jotka on vähän jossain muuallakin kuin täällä nähtävillä, ehkä suoraan maan päällä. Ja kyllä. Tää on mielenkiintoinen. Mä oon omalta mentoriltani saanut viestiä, että meillä on tämä fyysinen elämä, mitä voimme näin koskettaa ja nähdä tässä, mutta sitten meillä on myös se semmoinen henkinen elämä, mikä on tässä meidän ympärillä energiana ja erilaisina taajuuksina. Ja sulla on nyt tästä kokemusta. Kyllä, joo. Mulla on nämä tuntosarvet auki sinne. Ei pelkästään yksarvinen. Ei pelkästään. Joo. Mutta Minna Kokki, Medio, tervetuloa vielä kerran. Ja aloitetaan sillä, että kerro, kuka sinä olet ja mitä sinä oikein teet tänä päivänä. Eli mä olen Minna Kokki ja mun yritykseni on Kaunis hetkesi. Ja mä tosissaan teen median töitä ja energiahoitoja. Ja nyt vahvasti omat henkioppaat ohjeistaa mua mentoroimaan ja opettamaan muita. Eli ja nimenomaan tässä henkisyyden parissa. Nimenomaan henkisyydessä, että haluaa sitten niin kuin henkiseen kasvuun apua tai sitten mediaalisten kykyjen kehittämiseen tai sitten ihan vaikka oppii niin kuin henkiolennoista jotain. Tai sitten jos on kiinnostunut parantamisesta, että erilaiset energiahoidot, regressiohoidot, niin mä opetan myös niitä muille. Aivan. Ei ole yhtään tylsää työpäivää. No eikä varmaan samanlaista työpäivää ei todellakaan. Niin.
Ja sä oot ihmisen kanssa tekemisissä, Kyllä. niin kuin minäkin, niin nämä kohtaamiset on kaikki niin Kyllä. uniikkeja ja erilaisia. Kyllä. Mutta kerro meille, mitä medio tekee, mitä on media, sanonko mä edes oikein, medianismi? Mediumismi. Joo, eli mä pystyn kanavoimaan henkimaailmasta viestejä. Eli käytännössä mä olen niin sanottu kaiutin tämän näkyvän maailman ja sit henkimaailman välillä. Ja mulla on kaikkein voimakkain aisti on tällä hetkellä kuulo. Okay. Eli mä ihan kuulen suoria lauseita, että mulle kerrotaan asioita, kanavoidaan asioita. Ja sitten toinen on, että mä aistin energiat tosi herkästi. Tunnetko sä ne vai miten sä aistit niitä? No tässä on tällä hetkellä arkkienkeli Mikael mukana. Mä tunnen hänen kylmän energian tässä väreilevän. Okay. Että hän on ollut koko päivän rauhoittelemassa mua, että hyvin se menee. Okay. Että saman tien kun aloitettiin, niin tässä rupesi tulemaan semmoista kylmää viimaa. Että siinä meni alkuun vähän aikaa opetella, että onko kyseessä niin hyvä vai huono energia, koska tai myös vainajahenget on myös kylmänä aistin. Mutta Okay. he tuo myös sit semmoista fyysistä, että mulla saattaa tulla esimerkiksi niskaa ja takaraivoa semmoinen puristava tunne tai sitten on niinku semmoinen epämiellyttävä tunne rinnassa. Tai et sitä niinku on joutunut opettelemaan vähän, että tunnistaa niitä eri energioita. Ai että. Kyllä. Ja joka päivä oppii uutta, jokaisesta kohtaamisesta. Se on koko ajan semmoinen matka. Et vaikka se, että mua ohjataan vahvasti mentoroimaan muita, niin jokainen opettaa toinen toista. Täällä ollaan vuorotelle oppilaina ja vuorotelle opettajina. Ja sen takia se on tosi tärkeää pysyä nöyränä niin sanotusti tässä opettajan roolissa, koska mä en saa asettaa itteeni kenenkään yläpuolelle. Eli mehän ollaan kaikki yhtä ja samaa energiaa, joka ikinen ihminen, niin tavallaan, että miksi me pistettäisiin meitä eriarvoiseen asemaan, koska me ollaan kaikki samalla viivalla. Makes sense. Ja Kyllä. silloin tämä on sitä matkaa, niin kuin elämä muutenkin, niin mehän opitaan koko ajan toisiltamme jotakin ja välillä opetetaan toisia. Kyllä. Niin sama tässä. Ja se on ollut mahtava huomaa niin kuin erilaisissa kohtaamisissa, että tulee tämmöisiä ryhmätilanteita, missä niinku toistamme kyvyt, niinku eri kykyjä, tai vaikka olisi niinku useampi medio samassa tilassa, niin jokaisella on oma tatsi nähdä asioita ja sitten niinku ne yhdistyy, niin se on niinku makeeta. Et kun moni on ajatellut, että mä en voi mainostaa koska mä teen itse samaa, mutta miksei? Koska sehän niinku... Niin me kaikki tehdään se joku asia kuitenkin eri tavalla, koska meillä on erilainen kokemus ja ymmärrys asioista. Ja siis itsehän mä haaveilen esimerkiksi tälleen, että olisi semmoisia isoja tapahtumia, missä pystyisi järjestämään nimenomaan tällaisia isoja mediosessioita, että olisi vaikka 4 medioa ja sieltä niin kuin yhtäkkiä vaan tulisi vainajahenki ja niin kuin enkeleitä tai ketä nyt haluukaan viestittää jotain ja sitten niin me kerrottaisiin mitä me aistittaisiin ja sitten sieltä yleisöstä poimittaisiin joku, että hei, tämä on sulle. Niin kuin tämmöisiä haaveita muun muassa esimerkiksi tulevaisuudesta. Että. Ehkä ne asiat kehittyy sitten niin kuin koko ajan. Kyllä. Vähän siihen suuntaan. Tämä on jotenkin niin hauska yhteensattuma mun mielestä, kun sä puhut, että sä kanavoit asioita. Joo. Ja sitten se, mitä minä teen ja miksi koko tämä podcasti on, niin me puhutaan channel. Kyllä. Ja channel on kanavoida asioita ja toimia kanavana. Ja minä olen aina ollut ihmisten ja eri asioiden kanavoittajana ja siltana, kuka haluaa kuttua sitä niin kuin mitenkin. Mutta sieltä tulee tämä asia ja nyt mä tämän podcastin kautta kanavoin sitten näitä asioita, mitä mun eri vieraat tänään sinä kerrot ja tunnet ja koet tätä maailmaa ja näitä eri maailmoja, mitä me täällä nähdään ja koetaan. Tämä on hauska jotenkin yhteensattuma. Musta Kyllä. Lähtee niinku puhumaan kanavoitsijan kanssa, toisen kanavoitsijan kanssa näistä asioista. Ja sitten hauskintahan tässä on, että onko mikään niin kuin sattumaa. No mä en usko itse asiassa. Kaikkihan on aika lailla ennalta suunniteltu, mutta sitten
ihmisillä on vapaa tahto, niin se kuin helppo meidän polku on, että mennäänkö me suoraan reittiin maaliin vai mennäänkö me vähän tälleen näin, niin se on vähän siitä, että kuunnellaanko me niitä meidän henkioppaiden ohjeita. Eli toiseen kuunnellaanko me itseämme ja niitä viestejä, mitä meille tulee ja mitä me nähdään. Ja siis seuraan YouTubessa tällaista kuin Valon kanava, niin siellä tämä Jyrki Pukari, niin hän kertoi makeen vertauskuvan, että me ollaan vähän niin kuin näytelmässä. Ihmiset. Kyllä. Tämä on meidän niin kuin rooliasu ja roolihahmo tässä elämässä. Ollaan tämmöisiä. Ja seuraavassa elämässä voidaan olla jotain muita. Mutta ne meidän henkioppaat ja se meidän tiimi tuolta näkymättömistä voimista, niin ne on vähän kuin nämä kuiskaajat siellä kuiskaajakopissa. Et meidän pitää osata kuunnella heitä. Juuri näin. Et se oli jotenkin semmoinen vertauskuva, että mulle avautui ihan eri tavalla silloin mun henkisyyden alussa, kun mä näin sen videon. Niin Kyllä. Et se oli jotenkin... Toi kertoo hyvin ehkä sen asian, niin kuin itsekin nyt ymmärtää sen taas eri tavalla. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta hei, kerro, miten sä ajauduit tai mikä sinut johdatti näiden henkisten asioiden pariin ja ymmärtämään ja kuuntelemaan, kiinnostumaan näistä henkisistä asioista ja viesteistä? Mulla viime vuoden loppupuolella olin hautajaisissa marraskuussa ja mun oli tarkoitus laulaa siellä arkun vieressä. Mä olin tuntenut tämän vainajan syntymästä saakka. Ja mun oli tarkoitus laulaa mun tyttären ja mun veljen vaimon kanssa. Ja mä oon ollut aina tosi herkkä muiden energioille ja mielialoille, että mä imen ne itteeni. Ja siellä sitten eräs ihminen alkoi itkeä ihan hysteerisesti ja pyyhki hihaansa niin kuin nenän. Joo. Ja siinä kohti se oli, niin kuin, mä otin sen itselle ja mä aloin aivan hysteerisesti itkemään ja mun tyttökin katsoi mua, että pitääkö äiti elvyttää tyyliä ja näin. Ja jossain kohti mä vaan ajattelin, että no okei, että mä en pysty laulamaan, että mun piti vielä aloittaa se kappale ja oltaisiin laulettu vielä akapellana. No ei siinä mitään, jossain kohti mulla tuli semmoinen ihan mieletön lämpö ja rauha. Ja mulla loppui itku ja mulla ei ollut niinku mitään ahdistusta, ei mitään. Mulla ei ikinä ollut niin hyvä olla kuin siinä kappelin penkissä. Ja se tuli yhtäkkiä? Se tuli niinku ihan yhtäkkiä. Ja se tuli siinä kohti, kun mä sanoin, että mä en pysty, niinku mietin mielessäni, että mä en pysty laulaa. No siinä vaiheessa, kun mä olin rauhoittunut, niin katsoin, että pappi nyökkäsi, että nyt on meidän vuoro. Mentiin laulamaan, mä en ole ikinä laulanut niin hyvin. Ja mä pystyin katsomaan niin kuin vuorotellen mun hyvää ystävää, kenen niin kuin isoveli haudattiin. Ja sitten pystyin katsomaan sitä arkkua vuorotellen. Ja laulu kulki ja oli niin kuin, siis se oli jotenkin tosi hämmentävä tilanne. Mä en silloin siis uskonut mihinkään, mä oon entinen skeptikko, mä oon aina pitänyt, että mediot on rahastajia ja huijareita ja en ole uskonut mihinkään tämmöisiin juttuihin. Mutta siitä tilanteesta mun yksi ystävä sanoi, että mä sain enkelihalauksen ja mun äiti sanoi, että mä sain siunauksen. Ja siinä vaiheessa mä olin vielä silleen, että aivan. Ja ne sanoi vaan sen jostain. Joo, siitä se fiilis, mikä mulla tuli, niin ne kertoi näin. Ja sit mä olin he koki sen sillä tavalla. Joo, ja mä olin silleen, että höpö, niin kuin näin. Okay. Kunnes sitten alkuvuodesta alkoi tapahtua asioita, mitä mä en pysty edelleenkään vaan järjellä selittämään. Et mun ympärillä tippui tavaroita. Okay. Ja sille ei ollut mitään loogista selitystä. Ei vaan mitään löytynyt. Ja sitten kun niitä rupesi tulemaan paljon, ja sitten jossain kohti, en edes muista tarkalleen, miten päädyin seuraa enkelinumeroita, mutta ne rupesi niinku johdattaa mua eteenpäin. Ja kun mä huomasin, että täydellisesti joku numero osuu mun sen hetkisiin tunnetiloihin tai elämäntilanteen. Eli numeron takana on joku selitys ja asia enkeleille ja sä seurasit sit. Kiinnostuit ja selvitit näitä. Ja siis mä olin silloin vielä niin kuin kauneudenhoitoalalla yrittäjänä. Mulla pulssi oli työpäiväajan 135. Mulla ei ollut hyvä olla. Sen jälkeen kun mulla aukesi niin kuin henkisyys, niin alkoi nousee noi pulssit ja ahdisti joka päivä mennä töihin, en tiedä minkä takia. Et jotenkin tuntui, niin kuin, että mä tein jotain väärää. Ja sitten mä rupesin opiskelemaan reikihoitajaksi, kun joskus asiakkaalta, kun mä rupesin näkemään auroja ihmisten ympärillä. Niin erilaisia värejä. Joo, ja sitten näistä semmoista energiakenttää siinä. Ja rupesin sitten joskus kyselemään niin kuin asiakkaalta, että tunteeko se mitään silleen, että hänellä on käsi näin
ja mä pidin tälleen, etten koskenut, Joo. niin saattoi sanoa, että joo, että sä viet multa just kipua. Niin siinä kohti mä olin silleen, että okei. Mutta sitten kun useampi ihminen sanoi tätä samaa, niin sitten mä rupesin lukemaan reikihoidosta ja rupesin opiskelemaan sitä. Ja sitten kun mä lopetin kauneudenhoitoalalla ja perustin oman niin kuin tämmöisen henkisen hyvinvoinnin hoitolan, niin ajattelin vaan, että mä olen energiahoitaja. Kunnes sitten hyvin näki, mä oon medio, tai mä oon mentori. Että se, niin kuin tavallaan se polku ohjataan koko aika henkimaailmasta käsin, että mihin se oma kehitys on mennyt. Ja alkuunhan mä tosi paljon niin kuin taistelin sen kanssa, että energiahoidot ei liity henkimaailmaan. Mua hävetti puhua enkeleistä tai mistä. Niin kuin, ne vaan jotenkin tuli sulle? Se tuli jotenkin, että sit mitä enemmän niin kuin tuli näitä kokemuksia, niin sen enemmän tuli sitä, niin kuin jotenkin sitä luottoa siihen. Ja siinä vaiheessa, kun rupeaa silmätkin, mä näen tosi paljon värejä, mutta siinä vaiheessa, kun mä rupean näkemään hahmoja, ja sitten siinä vaiheessa, kun ne on nimenomaan, että mä pystyn tunnistamaan sen energian, että no, hän on arkkienkeli Rafael tai hän on Mikael, niin siinä kohti se on jotenkin niin henkeä salpaava, että se, että mä joka kerta meditoinnin jälkeen aloin itkemään, koska oli niin se oli hyvä niin voimakas se oli kokemus. Kyllä, ja sitten oli niin superhyvä olo. Mutta se, mikä mulla avasi sitten tämän, että pystyi ADHD-aivot saamaan rauhoittumaan, niin oli puhtaasti se, että mä aloin meditoimaan. Ja se oli alkuun semmoista, että en mä pysty, en mä osaa, kunnes sitten kerran onnistuin. Ja nykyään se on silleen, että aamulla kun käyn suihkussa, niin mä istun siellä suihkun lattialla vähintään 15 minuuttia silmät kiinni ja annan vaan ajatusten tulla ja mennä. Ja mielenkiintoinen paikka meditoida, mutta kyllä, mutta se on kaikilla tapansa. Joo, se on ihanaa. Mä itse asiassa kuvittelen aina, että mä istun semmoisella kalliolla, kallion kiellekkeellä ja se vesi, mikä siinä on, niin se on vesiputous. Ja sitten mä pidän kädet lattialla ja mä tunnen, kun äitimaasta tulee energiaa. Ja tää on niinku, se on tosi maadotut samalla. Kyllä. Ja sitten myös vesihän on puhdistavaa. Että eikö sitä sanota, että elämän vesi se virtaa meidän läpi ja maailmalla maassa, missä vaan ollaan, niin se kuvastaa just tätä virtaa. Mutta se on kyllä tosi sitten on tullut jopa niinku pakkomielle. Et jos mä en saa aamulla tehtyä sitä, niin musta tuntuu, että päivä on vähän niinku nousee väärällä jalalla niin sanotusti. No, minkä takia näistä asioista puhuminen on sitten monelle niin vaikeaa ja miksi se oli sulle myöskin silloin alkuun niin vaikeaa? Koska nämä on asioita, mistä niinku on aikojen saatossa vaan menty siihen, että niitä ei ole olemassa. Sä olet hullu. Tulee kaikkia tämmöisiä letkautuksia, että pienet lapset, nehän on puhtaita kanavia. Ne on auki aivan kaikelle. Kunnes tulee se, että vanhemmat alkaa opettaa sut johonkin tiettyyn. Ja silloin niin, ja me ruvetaan menemään semmoiseen pieneen laatikkoon. Mitä enemmän ikää tulee, niin se laatikko käytännössä käy vaan pienemmäksi ja pienemmäksi ja pienemmäksi. Ja se, mikä tässä on mullakin tosi tärkeää, on se, että mä haluan jakaa tietoisuutta. Mitä enemmän tämä tietoisuus levii ihmisille, niin sen parempi täällä on olla. Koska jokainen, kun rupeaisi keskittyä siihen tärkeimpään ihmiseen maapallolla, eli itseensä, niin jokainen, kun rupeaisi parantaa itteensä, omia ajatusmalleja, niin täällä ei jonain päivänä olisi esimerkiksi sotia, koska jokainen niin kuin ajattelisi vaan rakkauden näkökulmasta kaikkea. Ja niin kuin se, että jos sulla on hyvä olla itses kanssa, niin ei sulla ole tarve haukkua muita. Sulla ei ole tarve nostaa sua kenenkään yläpuolelle. Aivan. Se on niin kuin, jotenkin se tietoisuus tästä se on tosi tärkeää, että sitä jaetaan. No mitä asioita me voidaan selvittää sitten tämän henkisyyden ja tietoisuuden avulla? Miten se voi auttaa meitä arkielämässä? No esimerkiksi ihan niin kuin enemmänkin niin kuin se, että sä pystyt olemaan paljon rauhallisempi. Joo. Arkihan on stressiä. Pitää maksaa laskut, pitää olla sieltä, pitää olla täällä. Mä oon entinen siis stressierkki. Mä oon jopa heittänyt imurin portaikkoa, kun letku ei ole pysynytkin. Mä oon niin kuin sanonut raivareet ihan 0–100. Joo, ja osittain johtuen niin kuin sun ADHD. Joo, että mä oon ollut tosi semmoinen äkkipikainen ja tämmöinen. Mutta nyt kun on niin kuin saanut tämän henkisyyden ja mitä enemmän sitä tulee niin kuin päivittäin niin kuin työstettyä, niin mä oon saanut rauhan.
Vaikka se imuri ärsyttäisi mua, niin sä et enää heitä sitä mä en enää pahoinpitele sitä, koska hyvä niin. Sinne ensinnäkin mun loppuu kohta rahat, jos mä yritän joka päivä ostaa uuden imurin, tai naapurit ihmettelee, että miksi mä remppaan aina portaita. Aivan. Mutta niinku, siinä on niinku, se oma rauha on tosi tärkeä. Plus sit se, että sit kun sä löydät sen rauhan, että sä pystyt hiljentämään sun mielen, niin sä pystyt saamaan yhteyden sun korkeampaan minään. Ja mitä se tarkoittaa? Sä pystyt niin kun esimerkiksi sen avulla tietämään sun menneitä elämiä, sä pystyt tiedostamaan sun nykyhetkeä paremmin ja sä pystyt tiedostamaan myös sun tulevaa. Okei. Et siinä vaiheessa, kun me pystytään hiljentymään ja tutustumaan, saadaan niinku tavallaan puhdas kanava auki. Niin, eli kuunnellaan itseämme toisin sanoen suomeksi sanottuna. Joo, se on se kuuluisa intuitio, mitä niin kuin kannattaa kuunnella, niin se on niin kuin sinä itse, joka sua ohjaa. Just näin. Plus, että mä uskon myös siihen, että jos ajatellaan tätä fyysistä maailmaa, niin jos sulla on TV päällä, jos sulla on radio päällä samaan aikaan, jos sulla on lapset huutaa siinä, niin sähän et kuule kunnolla, jos joku puhuu sulle. Niin emme kuule oikein mitään, että on tavallaan liikaa melua, meteliä joka paikassa. Se on sama tässä henkisyydessä, että kun sä saat sun mielestä ne laskut vähän työnnettyä, vähän vaimennettua, vähän eli saa ne tavallaan jotenkin paikoilleen, hallintaan. Niin, kun sä saat hiljennettyä sun mieltä, niin silloin sulla pystyy aukeamaan mediaalisia kykyjä. Sä pystyt rupea tuntee, sä pystyt rupea haistaa, maistaa, sä pystyt rupea näkemään kolmannella silmällä, sä pystyt kuulla. Mä uskon, että ikinen ihminen pystyy saamaan selväaisteja auki, mutta se vaatii ensin sen, että pystyy rauhoittumaan ja tutustuu itteensä. Ja sen takia esimerkiksi meditointi on hirveän Meditointi on tosi hyvä, mutta kun monella on meditoinnista semmoinen käsitys, että se on, että ollaan siinä asennossa ja ne 3 tuntia päivässä vähintään, että muuten se ei toimi. Se ei ole sitä, vaan meditaation pointti on se, että saadaan niinku tavallaan sun elämä yhtä meditaatioon. Eli kun sä vaikka imuroit, se on semmoista yksitoikkoista tekemistä, sä keskityt vaan siihen, niin useimmiten silloinhan sun pää hiljenee kaikista niistä laskuista ja stressistä, että kun sä keskityt vaan siihen imurointiin. Eli tää, niinku, jos mä nyt mietin sitä, mitä esimerkiksi yrityspuolella tapahtuu, niin yritysjohdossa aina puhutaan, että jos sä haluat olla tosi tehokas ja saada asioita aikaiseksi, niin keskity yhteen asiaan kerrallaan, vaikka vaan 2 minuuttia kerrallaan tai 5 minuuttia siihen asiaan per päivä, niin sit sä huomaat, että kun ne asiat niin kun alkaa tapahtua. Että sä et tarvii kaikkea asiaan 2 tuntia, 3 tuntia. Juuri näin. Ja sit just toi meditaatiokin, kun mä rakastan sitä hetkeä, että mä saan olla kuulokkeet korvilla, kuunnella jotain rentouttavaa musiikkia, silmät kiinni, kun mä näen värejä. Se on siis jotain niin kuin taivaallista, kun näkee, kun ne vaihtelee ja leijailee ja välillä tulee kuvioita ja välillä tulee ihan niin kuin joku hahmo tai niin kuin, et mitä milloinkin. Sitä ei koskaan pysty etukäteen. Ja se jotenkin rauhoittaa. Se on tosi rentouttavaa, että mä useimmiten näen tilan saman tien sinisenä ja se on arkkienkeli Mikaelin väri ja se on niin kuin suojelija. Voinko mä nähdä sen, jos mä menisin ja meditoisin näin, niin voisinko mä nähdä sen värin tai kokea sen energiaa jotenkin erilaisena? Jokainen aistii vähän eri tavalla. Vaikka niin kuin me nähtäisiin molemmat vaikka värejä, niin sä saatat aistia sen eri tavalla kuin minä. Aivan. Ja se on niin kuin mun mielestä se hienous siinä. Koska minun elämä, minun realiteetti on erilainen kuin sinun. Niin, ja sitten se jotenkin niin kuin, toiselle pinkki on pinkki ja toiselle se on niinku ihan täysin niin, että se vähän niinku ne menee samalla noissa aisteissa myös. Ja se voi olla niinku, mä rakastan just näitä fyysisiä, että mä niinku oikeasti hiljennyn siihen hetkeen ja otan sen hetken, mutta sitten mä rakastan myös sitä, että mä lähden metsäkävelyille halaa puita. Ja mähän oon ennen nauranut puunhalaajille, että mun mielestä niin, nyt sä teet sitä itse. Joo, ja nyt mä oon ihan silleen, että mitkä energiat tästä männystä tulee. Mutta eikö näissä ole, niin näitä puhutaan Suomessa vanhan kansan viisauksia? Kyllä. Ja aistimuksia ja kertomuksia, niin eikö ne nyt liity jotenkin tähän asiaan? Joo, siis täällä on tosi paljon ja sitten niin kun on siis hirveästi, niin kuin, mua naurattaa ihan kauheasti kaikkiin niin kuin ihan lasten piirretyistä lähtien. On kaikkea niin kuin, sellaisia, mistä niin kuin, on
niin kuin näissä näkymättömissä voimissa on niitä, Joo. mitä näissä piirretyissäkin on. Aivan. Elikkä niin kuin mä uskon siihen, Siis että mulle tulee vaan Mauri Kunnaksen tonttukirjat ja kaikki kyllä, nämä ja Koiramäen tarinat Elina mieleen. Keiju ja niin kuin kaikki tällaiset, että näissä on niin kuin, siis niin, jostainhan nekin on saanut alkunsa. Aivan. Voihan se olla, että jonkun leffan tekijöllä on vilkas mielikuvitus, mutta itselle kun on auennut tämä todellisuus, niin se on aika kiva nähdä yksisarvisia. Okei. No miten tämä niinku, nämä yksisarvisten tai energioiden tai valojen näkeminen, niin miten se on muuttanut sun elämää ja sitä ymmärrystä elämää kohtaan, kun sä oot enempi tietoinen tästä henkisestä maailmasta? Kerro siitä vähän lisää vielä. Että me muutkin päästään niinku jollain tavalla ymmärtää se on tuonut tosi paljon niinku semmoista rauhaa. Ja se on tuonut myös sitä, että kun mä oon ollut aina tosi kova tekemään töitä, että mä oon niinku saattanut tehdä 15-tuntisia töitä, niinku, että raha. Niin. Mutta se mitä mä oon niinku ymmärtänyt nyt tämän polun aikana, niin se raha ei ole se, miksi tänne synnytään. Vaan se oikeasti se on niin kuin, meidän pitäisi huomaa joka päivässä jotain, kaikki ne pienet asiat. Siis jotain hyvää. Joo, hyvää nimenomaan. Ja sitten se, että mikä sun elämässä on tärkeintä. Niin kuin, että ja se on meille kaikille jotain että se omaa, niinku, erilaista. Joo, kyllä. Että mullakin niinku esimerkiksi, että joka kerta kun mä oon tehnyt 15-tuntisen työpäivän, niin mä oon missannut mun lapset. Esimerkiksi. Niin. Ja meillä on mennyt parisuhde sen mun duunirupeaman takia, niin kuin, että mä tuun himaan, moi, moro ja hyvää yötä, niin kuin, että mies on ihmetellyt, kuka toi on. Niin just. Ei ole paljon näkynyt. Niin, että se nyt, että on niinku auennut tämä henkinen puoli, niin on pystynyt niinku vähän jarruttaa, miettiä, että mikä on mulle hyväksi, mitä mä haluan elämältä. Ja se on nimenomaan, että mä haluan aikaa mun rakkaiden kanssa. Ja se mitä se on tuonut, niin mä tunnen ihan eri tavalla mun lapset. Mä tunnen mun miehen ihan eri tavalla. Me tehdään nykyään ihan eri juttuja kuin ennen. Et ennen se on, no kyllä edelleen Netflixiä välillä katsotaan, mutta et se on ollut enemmänkin sellaista, niin että nytkin oltiin rentoutumassa Flamingo Spaassa, koska miksei? Koska miksei, nimenomaan. Ja se tuottaa molemmille hyvää fiilistä, mikä on ilmeisesti yksi elämän tarkoituksista, että me voimme hyvin, meillä on hyvä olla. Ja se, että jakaa sitä rakkautta pyyteettömästi, niin se on semmoinen, millä saa kaikki voimaa paremmin. Wow. No, jatketaanpa tästä vähän lisää. Joo. Miten ihmistä voidaan parantaa tällä henkisyyden avulla ja tämän tietoisuuden avulla? Kun sä puhuit alussa tuossa, että parantaja ja media ja viittasit näihin asioihin. Mullahan aukesi tämä henkinen puoli semmoisella jokaisen lapsen painajaisella, että mä rupesin näkemään varjohenkiä. Okay. Eli välitilaan jääneitä henkiä, jotka ei ole kuoleman koittaessa mennyt valoon. Ja ne tuo sellaista fyysistä ahdistusta. Ja se on tosi pelottavaa, kun mä silmät kiinni näen, että musta hahmo kävelee mua päin. Ja mulla tulee samalla tosi paha olla. Ja mä en tiennyt mitä mä teen. Ja mun keskimmäinen on tosi herkkä näille myös ja hän aisti näitä. Ja mua pelotti. No ketään tahansa ei pelottaisi. Niin, mua pelotti 2 viikkoa niin paljon, että mä mun mentorille soitin joka ilta tyyli, että voit sä taas tulla meditoimalla ja poistaa näitä. Ja kunnes mä tajusin, että hetkinen, että mä osaan itse myös. Okay. Ja sen jälkeen mä myös ymmärsin, että nekin on vain hukassa olevia, että ne tarvii apua ihan yhtä lailla kuin me täällä maan päällä. Eli se on yksi mun kutsumus tässä elämässä, että mä autan niin eläviä kuin kuolleita. Okay. Ja mitä enemmän tietoisuus lisääntyy näistä asioista, kyllä, niin sen vähemmän ihmiset jää sinne kuoleman koettaessa välitilaan, mikä tekee sitten sen, kun ne ymmärtää, että niiden ei tarvitse jäädä ihmisyyteen vaikka kiinni millään tavalla, niin se tekee sitten taas sen, että ihmiset aistii vähemmän näitä varjohenkiä. Eli me voimme paremmin itse. Meillä ei tule semmoisia ahdistuksia tai ikäviä tuntemuksia. Se on just, että kun nämä varjohenget, varsinkin tällaisille, ketkä ei ymmärrä henkisyydestä mitään,
ei ole mitään niinku... Eli siis eivät ole pysähtyneet vielä kuuntelemaan itseään. Että on vaikka tosi skeptisiä, että nämä on höpö juttui. Niin jos semmoinen ihminen aistii varjohengen, niin se voi olla masentunut. Se voi olla mielialat heitellä, voi olla ihan järkyttävän väsynyt, voi olla niinku itsetuhoisia ajatuksia. Et mulla on niinku muun muassa, mä teen tosi paljon hyvän tekeväisyyttä myös tämmöisissä, että jos mä koen, että jotain täytyy vaan auttaa, niin on yksi tämmöinen tapaus yhden mun mentoroitavan kanssa. Käytiin auttamassa tämmöistä henkilöä, joka puhui, että hän haluaa vaan kuolla. Että hän ei halua elää ja hän oli viimeiset 5,5 vuotta ollut niin kuin omassa kodissa vaan lukkojen takana tyyliin, niin kuin, että ei ollut mennyt töihin eikä mitään. Että, kuulostaa aika hurjalta. Joo, ja sitten siinäkin tilanteessa se koko aika hoki, että hän haluaa kuolla, että hän ei ole mitään järkeä elää. Ja mä sitten kysyin, että saadaanko me hoitaa häntä silleen, niin kuin siinä tilassa, mutta silleen, että me ei kosketa, eli niin kuin etänä. Ja siihen hän sitten hetken keskustelun jälkeen suostui, mutta hän oli tosi vastahakoinen silti. No sitten kun alettiin hoitamaan, niin jossain kohti mä sitten kysyin, että saanko laittaa käden rinnalle ja selälle. Ja se antoi luvan, mutta siinäkin se taisteli koko ajan vastaan. Ja sitten tämä mun mentoroitava laittoi myös ja jossain kohti mä vaihdoin sitten kädet myös hänen pään luokse. Ja hän niin kuin koko ajan vaan taisteli vastaan ja hänestä irtosi tämmöisiä varjo- ja räyhähenkiä. Ja räyhähenget on sitten astetta veemäisempiä, jos voi sanoa, että ne on ne siis syöttää sulle ihan ajatuksia tyyliin, että vaikka et niinku tapa itsesi. Siis mulla tulee nyt tässä kohti semmonen Suomessa pyörinyt mainos mieleen. Sulla istuu siinä mainoksessa täällä tämmönen vaaleanpunainen karvayrkki, joka sanoo sulle kivoja asioita, sinä voit tehdä sen, hyvä sinä, hienosti vedät. Ja sitten sulla istuu toisella puolella samanlainen karvayrkki tai joku mikä liekkää, mutta se on semmonen pirunsarvet päässä oleva, joka syöttää sulle, että ei susta ole mihinkään ja sä et kykene tähän ja anna nyt olla ja potki ja ehkä se niin kuin kaikki ikäviä asioita. Kyllä. Niin, puhutaanko me nyt tavallaan jotenkin tästä, että kun meillä on näitä... Kyllä. Ja siis meissä jokaisessa on myös niin kuin valon ja varjon puoli. Mitä enemmän se valo nostaa päätään, niin sen enemmän se varjo yrittää saada sitä valoa niin kuin alaspäin. Mutta tämä kyseinen tyyppi, sit, kun me saatiin häneltä poistettua, johdettua valoon, räyhä ja varjo, niin hänestä lähti tosi paljon niitä. Niin sen jälkeen hän rauhoittui meidän silmissä. Hän ei enää koko ajan hokenut sitä. Eli fyysinen rauhoittuminen, mutta myös mielen rauhoittuminen, ettei sanojen kautta. Ja sitten sen jälkeen hän pystyi niinku kuunnella meidän ohjeita ja näin. Ja mä olin sitä mieltä, että hänelle voisi tehdä niinku uudelleen vaikka 2 viikon päästä hoidon. Mutta hän ei ole pyytänyt sitä. Päinvastoin hän on mennyt työterveyslääkäriin puhua, että hän palaisi töihin. Aika merkittävä muutos. Kyllä. Ja siis siinä ihmisessä, jos hän olisi mennyt lääkäriin, se olisi pumpattu täyteen lääkkeitä ja se olisi pistetty suljetulle joksikin aikaa. Se oli siis todennäköisesti. Se oli niin sekaisin se ihminen sillä hetkellä. Tämä on se, minkä takia mä oon valmis tekemään itsestäni naurunalaisen, koska moni ajattelee, että vitsi toi muija on sekaisin. Mutta jos sä saat tommosia asioita aikaiseksi yksin tai jonkun toisen yhtä henkisen ihmisen kanssa 3. henkilölle, joka on selkeästi jonkinlaisen avun tarpeessa, niin onhan tää nyt, ei mitään vastaa lääkefirmaa, niillekin on paikkansa minun mielestä, mutta jos sä pystyt auttamaan sitä muilla keinoin, niin eikö tää ole aika makea juttu? Kyllä. Plus lisäksi tämä, mitä niinku lääkkeisiin tulee, niin mulla siis tosissaan on todettu ADHD ja on siihen syönyt lääkkeitä. Kiitän siitä, että auttoi sen hetken, mitä tarttin, mutta kun koin henkisen heräämisen ja aloin meditoimaan, niin mä oon pystynyt sen jälkeen lopettamaan myös ne lääkkeet. Ja mulla ei ole koskaan ollut näin hyvä olo. Ja nyt mä oon pystynyt lopettamaan myös mun migreeniestolääkityksen. Ja mä en ole saanut migreenikohtauksia. Et mä näen tosi vahvasti aina se auran. Niin tää on niinku... Eli sun elämänlaatu on parantunut tämän meditoinnin ja rauhoittumisen ja kaikki tämän, että sä ymmärrät näistä asioista ja tuntemuksista. Se mitä sä näet, niin sä ymmärrät niitä paremmin, niin sulla on elämänlaatu parantunut. Ja sitten tämä, että monella on dosetit täynnä kaikenlaista. Et jos, mä en väitä, että kaikesta pystyy pääsemään.
toki kehoja, jos Kyllä. on mennyt tiettyyn kuntoon, jos on tosi pahoja sairauksia, niin tietenkin tarvii. Niin, ja onhan meillä niinku erilaisia asioita, mitä tarvitaan. Vaikka niinku ihan perus päänsärky, tarviiko siihen aina ottaa särkylääkettä vai voisiko sen auttaa vaikka niinku energiahoidolla? Tai unella tai syömällä hyvin tai olemalla kaikki vaikuttaa siihen. Mielenkiintoisten ihmisten seurassa, jotka kannustaa sua eteenpäin eikä lyttää. Niin. Siis onhan näitä. Kyllä. Se niinku, et moni turvautuu ensimmäisen siihen niinku pilleriin ja auttaako ne aina siltikään. Niin. Et välillä, kun jos on vaikka unirytmit miten sattuu ja syö epäsäännöllisesti ja huonosti ja niin, näin. Ehkä silläkin on joku vaikutus elämään. Niin. Ja meidän kehoon. No kerron vielä tähän loppuun, että mitä ja millaisia palveluita sä tarjoat? Vähän niitä tuossa sivuttukin jo. Mutta... Joo, eli mä järjestän siis medioistuntoja, joko yksittäisiä tai ryhmille. Joo. Ja niissä tulee aina edesmenneet rakkaat paikalle, henkioppaat, enkeleitä. Ja riippuu ajasta, että kuinka paljon on aikaa. Että aina käytettävissä. Ei aina välttämättä, esimerkiksi vaikka tunnin istunnossa, niin ei välttämättä nämä edesmenneet rakkaat pääse ääneen. Että jos siellä on oppailla jotain tärkeämpää kerrottavaa sulle tähän hetkeen, niin sitten se asia tulee se on sun kautta kanavana jollakin tavalla. Se on aina tosi voimakkaasti ohjattu sieltä henkimaailmasta käsin. Et mä vaan kuuntelen, että mitä ne käskee mun tehdä. Ja sit sä toimit kaiuttimella siinä. Joo. Sitten mä teen näitä energiahoitoja ja regressiohoitoja. Ja järjestän näitä tämmöisiä henkisen hyvinvoinnin piirejä, missä sitten aina nekin on tosi vahvasti ohjattu henkimaailmasta. Mä en koskaan keksi aihetta itse, että se tulee aina sieltä henkimaailmasta. Ja sitten mä teen myös, niin kun, että jos mut haluu jonnekin paikan päälle, esimerkiksi vaikka työpaikalle, joku hyvinvointi tämmönen tapahtuma tai niin kuin, mitä näitä nyt on hyvinvointipäiviä, niin pystyy tilata niin kuin ihan minne päin tahansa Suomeen. Ja sulla on toimitilat Vantaalla, mutta sä teet puhelimitse ja muuten ja sitten liikut sen lisäksi istunnot myöskin. Onnistuu myös etänä. Ja liikun autolla sinne, minne pyydetään. Siis maailma on auki. Kyllä. No kerron vielä loppuun se, että mitä se opettaminen sulle tarkoittaa, mitä se antaa sulle? Siis se on niinku... Tai mitä sä opetat muille? Mä opetan nimenomaan niinku löytämään näitä mediaalisia kykyjä, että sä pystyt niinku saamaan avaimet siihen, että sä pystyt kehittämään ittees. Että miten mä tunnen tai koen näin asioita, niin sä autat siinä. Kyllä. Ja sitten just niin kuin, että jos haluaa opetella vaikka näitä energiahoitoja, niin sitähän voi käyttää vaikka itsensä parantamiseen tai muiden parantamiseen tai miten haluukaan. Että mikä tahansa niin kuin se henkinen polku on kenenkin kohdalla, että mitä haluaa oppia, niin mä opetan siinä. Okay. Ja se niin kuin, kun näkee, että joku toinen on kehittynyt ja pystyy tekemään jotain, mitä mä oon opettanut, niin mulla tulee semmoinen äidillinen ylpeys. Ja siinä hän kanavoi myös vaatetuksen tämmöisestä vanhemmasta miehestä, joka oli niinku mulle viesti, että nähdään pian. Okay. No torstaina mä itse, ennen kuin mun asiakas tuli, niin mä kanavoin viestin, että vanha kaappi, kaiva vanhaa kaappia. Ja sitten mä sanoin, että onko tämä niinku mun asiakkaalle vai mulle. No, joo, kysyin. Ja niin sanoin, että sulle. Sitten mä oon vaan silleen, että no töissä vai kotona. Tiedät heti kun näet. No, eli sä lähdit sitten penkoon näitä asioita? Joo, se tavallaan vähän niin kuin jäi siihen, koska mulla tuli asiakas ja näin. No, eilen illalla sitten mun ystävä laittaa mökiltään videoa ja kuvaa mökkiin. Ja sit sä oot, kato, onko tuttu kaappi? Ja sit siinä on semmonen mun vanha valkoinen lasivitriini. Mä oon silleen, että ei ole todellista. Että mikä se viesti nyt oli, että mitä mä kanavoin. Ja mä olin siis tälle Janetille, jolta mä sain tämän tulkinnan, niin mä olin laittanut sille talteen ääniviestin, että mun on pakko laittaa tää sulle, kun mä en tiedä koskeeko tää sua vai ei. Että mun on pakko nyt pistää tähän meidän viestikeskusteluun tää, että tämmönen kävi. No, mä soitin sitten tälle mun ystävälle, joka laittoi tämän videon. Ja soitin silleen, että voit sä niinku vähän penkoa kaappia. Joo, no sit se penko sitä
Ja siis hän löysi sieltä, mä en nyt rupea avaa sen enempää, mutta hänen isänsä oli siis se, joka oli sen korttitulkinnan aikana tullut, että nähdään pian. Ja siis mä sain, kyllä, ja mä sain siis tältä, kelle mä sit soitin, että voiko se kaivella sitä kaappia, niin hän laittoi isänsä valokuvan ja sillä isällä oli siinä valokuvassa ne vaatteet päällä, mitä tämä kolmas osapuoli oli niin kuin siinä tulkinnassa mulle sanonut, ja meistä ei ole kumpikaan nähnyt tämän isää. Niin tää oli jotenkin niin mieletön juttu, ja sitten se ohjeisti siis, koska siinä vaiheessa, kun pystyy kanavoimaan vainajahengiltä viestejä, niin siinä, mitkä auttaa meitä täällä maan päällä olevia ihmisiä eteenpäin. Kyllä, niin siinä vaiheessa voi kutsua itseään medioksi. Mielenkiintoista. Joo, mutta toi oli jotenkin niin. Ja se jotenkin toi oli tommonen mukava kyllä. asia. Ja sekin, että ei koskaan pidä ajatella, että jos moni ihmisiä pelottaa medioistunnot, niin varsinkin ensimmäinen kerta, niin sitä ei ikinä pidä pelätä, koska aina se, mitä sieltä kanavoidaan, niin se on sun korkeimmaksi parhaaksi. Aivan, että vaikka se olisi joku kipeä asia, niin sun täytyy käydä se läpi, että sä voit mennä eteenpäin ja sulla on parempi yritetään olla. Ohjaa sua kohti parempaa elämään. Ja tää on nyt se, mitä sä autat. Kyllä. No, mistä ihmiset löytää sut? Jos ne haluaa tietää näistä asioista lisää tai ne haluaa tulla sulle hoidettavaksi, niin... Mut löytää Facebookista ja Instagramista Kaunis hetkesi nimellä. Ja mulla on myös YouTube-kanava. Löytyy Kaunis hetkesi nimellä. Okay. Ja sitten jossain vaiheessa, jos nämä henkiset, nimenomaan sen podcastin aihe, mitä me ruvetaan pitämään Janetin kanssa, niin on nimenomaan näistä. Okay. Ja se menee tosi vahvasti, että me ei keksitä itse niitä aiheita, vaan ne tulee aina meille ohjatusti meidän tiimiltä. Tämä on nyt selkeästi sun joku viesti, että kuuntele sisäistä kyllä. ääntäsi, tuntemuksiasi itsemme kaikki. Kyllä. Ja sä tuot nyt näitä viestejä ja asioita sitten muille tietoisuuteen. Minna, kiitos tästä meidän keskustelusta. Tämä oli mielenkiintoinen. Taas avautui itsellekin näitä asioita ihan uudella tavalla ja ymmärrys lisääntyy. Ja tämä on koko Channel Business Podcastin ajatus myöskin, että me viedään erilaisia kokemuksia, ajatuksia ja tietoisuuksia eteenpäin maailmalle. Ja nyt me vietiin tämmöisiä henkisyyden asioita. Niin. Kiitos. Kiitos. Ja jokainen ottaa aina sen, mikä resonoi. Ei pidä väkisin ottaa mitään, vaan sen mihin on valmis. Tää on hyvä. Tähän on hyvä lopettaa. Kyllä. Kiitos. Nyt tämmönen halaus tässä loppuun. Kiitos. Mahtavaa. Kyllä. No niin.